noita ja Topi mulla. No niin, Topi. Miltä tämä sinusta vaikuttaa? Kiitos kysymästä. Tämä vaikuttaa oikein ankealta ja ilottomalta. Hitaat koneet, vaatimaton valikoima ja liian pitkä matka kaupunkiin. Sisäsiittoinen pikkusaari pystyy kuivaneen ja vieraita suu auki tuijottavine asukkaineen. Muutama peseytymistä kaihtava kesäpohjelmi antamassa valheellista kuvaa vireästä kulttuurielämästä. Ihan kivaltahan tämä vaikuttaa. Kivalta. Kunnanvaltuustossa yksi kotiuskunto ja isänmaapuolue. Samat miehet päättivät vuodesta toisesta, että näin tehdään, koska näin on aina tehty ja näin tullaan aina tekemään. Kun ne tulivat liian vanhoiksi, niiden tilalle tulivat niiden pojat. Naiset keittivät keittiössä kahvia, päivittelivät rakkojaan ja tekivät miehille lisää lapsia. Niin, no tietenkin vähän vaan pienempää kuin kaupungissa, mutta kivanäköinen paikka ja varmasti mukavia ihmisiä. Niin. No niin, tuletko sinä Topi meille töihin? Olen ihmetellyt, kun se sanoi, ettei tänne montaa hakijaa ollut. Tällaista paikkaa olisi kaupungissa hakenut 200 ihmistä. Tai sitten se valehteli. Mutta miksi se sellaista olisi tehnyt? Tulen minä, nainen katsoi. Niin jos kelpaan, koitin naurahtaa. Nainen muutti ilmettään, nosti nenän varteen valahtaneet TV-ruutu silmälasit sentin ylöspäin ja paljasti pitkät harmaat talttahampaat. Oliko tuon tarkoitus olla hymy? Kelpaat sinä. Sinä kelpaat oikein hyvin. Tässä on tämä sopimus. Luin paperin nopeasti läpi. Se bussi. Palkasta ne tehtiin edes kysyä, mutta parempi se oli kuin kaupungissa. Aika paljonkin parempi. Tietenkin oli ehtinyt valmistua sitten viime työrokaan, mutta silti. Haluaisitko sinä vielä kysyä jotakin? En minä oikeastaan. Aika tarkkaahan tuossa käytiin jo päällimmäisesti läpi ja tietenkin hyvä oli, että käytiin. Olemme kiertäneet pientä kirjastoa melkein 3 tuntia. Tässä on nitoja. Kirjoitin nimen 3 paperiin. Nainen kirjoitti huolellisesti omansa ja laittoi 2 niistä samantien kirjekuoreen. Lipaisi pitkällä kielellä kiinni. Taputti ja laittoi suoraan kulmaan pöydälle. Pitäisi jo mennä. Tein eleen noustakseni. Tai niin, mitä jos mä vaikka sairastun? Hampaat olivat huuten taakse piiloon. Sairastut. Niin, kun tällä kerran ollaan yksin. Niin jos vaikka joku kesäflunssa tulee tai jotain, niin ketä mä sitten pyydän? Et sairastu. Mitä
jos se oikeesti nauraa mukaan, entä jos vetää mua opetutella turpaan pienen vieren? Vieren mä menen istumaan. Kenen vieren mä menen istumaan? Alkaa vaihtoehdot pikkuhiljaa loppumaan. Joku tuo yksyksinäinen tuolla nurkassa. Se ei saanut koskaan sanakaan, tai vielä pahempaa se alkaa puhumaan ja pitämään mua parhaana kaverina. Ja sen kanssa pitää lähteä keilaamaan tai jotain mieskuroutajia katsomaan. Ja jos se ei lähe, se alkaa sitä masentaa, se rupeaa saman tien ikäviä autamaan. Kenen viereen, viereen mä menen istumaan. Muokin rupeaa mua tuolla tuijottaa. Mitä mä teen? Mihin mä mees? Kyllä auta, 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 apua! Kenen viereen mä menen istumaan? Kenen viereen mä menen istumaan? Kenen viereen mä menen istumaan? Mä en taida syödä tänään.